Tämä on paras kenttä minun mielestä. No, no se on hyvä. Tämmöten on ehkä leikko ehkä parempi tänne. Tässä on... Tämä on kyllä minun mielestä ihan... Tää on sitten kilpailun. Pitää olla tarkka. Tämä ei se mun tapauksessa mitään hyödytä, kun mä niin paska tähtää muuten. Ollaan... Ootsä... Täp, mä oon... Joo, me ollaan tämän molemmat terroristit. Joo. Tässä on 30 erää kanka. Minun mielestä. Mistä menit? No, minä kadotin sinut, voi ei. Niin, tuuks mä henkiin, jos mä kuolan? Et. Se oli vähän tyhmä kysymys, kun... Mähän kuolen. Mä kuolen. Mä kuolen. Tää on lämmittely. On vai? Joo. Ei tässä saa nouset okay. Henkiin, mutta... Mä olin ihan täysillään menossa. Kauan tää lämmittely kestää? Ei enää mitään. Peli alkaa. Aha, okei, okay, hyvä. Mä pelkäsin jo, että oltiks meillä pelissä kuitenkin. Ei, pommi on minulla tietysti. Nyt mun pitää, mä suojelen, kun mä seuraan sua siis. Mennään tästä vaikka tonne. Tänne. Beer. Rupen heti. Jollakin on herkkä niipasin sorun. Tää kran... Ampu. Kaikki ampua. Ui, elä tule! No! Mutta kun rupeaa pelottaa aina, kun sä rupeat jotain uutta, niin... No ei, kun mä heti se seinään, se... Vittu, mun pitää olla ekstra varovainen, koska mulla on pommi. Se piti heittää just mulle tietenkin se pommi. Just sillä kaiken paskimmalle pelaajille. Ei, nyt tuli paloa elämää. Taas. Vähän liikaa. Ui, takana! Kuka sä oot? Joku muu, et oo sinä. Onks sä kuollu? En oo. Nyt on. No good. Tuolla on yks. Missä se on? Nyt mennään. Niin se hävis? Plänti se pommi siihen. Oi, ensimmäistä kertaa. E-pohjassa. Jys. Vartioitte sitä nyt jostain piilosta. Varo siitä voi sitten tippua alas. Joo, ei kannata pakittaa liikaa. Niin se hävis? Siellä! Nyt on tiukka taistelu. Näytä, ui, takana vittu! Et tefu saa sitä kyllä nyt. Mä hienosti asettelisin siihen, se räjähtää, pakko räjähtää. Ei. Räjähdä. Pitun! Mulla on pommi, jee! Yeah. No, nyt vittu ostan kyllä, mä ostan haulikon tästä, näin. Oi, nyt on varusteet, nyt on niinku liivit ja kaikki. Missä sinä on? Meen B:lle. B:lle? B ei oo takanapäin. No ei vaan, seuraa vaan niitä merkkejä. Yks on menossa vessaan. B niinku vessa. Ai niin joo. Toka tulos. Ai vitsi taas valoa, ei kiitos. Ai jumalauta. Pommi. Ei. Minulla on pommi. Minä menen B:lle. Se oli hyvä juttu. Pommi alue B. Onko tämä hyvä idea? Ei siihen jumala.
Himmetti, kun ne voit... No, sitten kun se tulee siihen, niin silloin sulla on aikaa ampua sitä. Ai ne tulee tuolta. Ne tulee sieltä. Nyt ammu sitten. Jumalauta! Me voitettiin. Jeeeeee! AK, varusteet. Rintaliivit. Let's go. Heti tuli huutomerkki tällä yhä, kun mä käydän rintaliivit, että what? Oho, täällä, ui sootan. Vittu haulikko ei saa skeltä. Ja vittuun, mä lähden vittuun täältä, vittuun, lähden täältä pois. Se on tiukka patlee. Erittä... Ymaan tai potu... Ei, tipu. Ne on siellä. Oh my god. Paloa taas. Nyt ne tulee. Oh my god. Mistä se on? Voitteko vittu tehdä jotakin, saatana? Ei. Kovasti yritetään tuo. Pistäkää kaikki vain minun syyksini. Niinku yleensä. Ei, nyt mä en mene samaa. En mene samaa reittiä. Minä olen järkevä. Järkevä. Terroristi. Red roses too. Oh my god, valo, ei helvetti. Kaikki mahdolliset keinot se käyttää. Kuole, osu! Yes. Mä otan haulikon, jos mä pärjään sillä kai parhaiten. Ei sillä kannata, kun joudut kuitenkin jossakin vaiheessa ampu kaukana olevien. No mutta se tuntuu toimivaan kaukaakin. Tuntuu vielä kaukaa toimivaan paremmin kuin läheltä. Jostakin syystä. Niin jos ampuu läheltä, niin se toimii kaukana. Niin, juuri niin. Koska tämä on realistinen peli. Eiku. Oi. Satana, kuolee. Mikä se oli? Älkää jättäkö minua yksin tänne maailmaan. En halua jäädä yksin. Melkein sain 4. Tapaan. Minä menen. Toimin. Jee. Ai, älä kampu minua perseeseen. Mä toimin houkutuslintuna. Ne tulee esiin piilosta, kun mä täällä menen. Muut voi ampua ne. Siellähän hän on. Hän on. No nyt sulle tulee haulikko käyttöön kyllä. Kyllä. Oho. Si. Siellä on pommia. Ei. Otetaanpas nyt yksi granaatti mukaan. Granaatti. Decoy. Ja snipu. Tuolla. Mä en mene sinne. Mä lähden kiertämään. Ei hyvä. Oh no. Fuck. Pommi on minulla. Vittu, plänissä saatanan pommi, helvetti. Ei vittu, onko niin helvetin vaikeeta pläniä yks saatanan pommi? Vittu, kato osasit. Nyt pitää kyllä nostaa hattua niin, että heilahtaa. Yeah. Ei vittu oikeesti, mä unohdin pommin. Ei helvetti. Älkää... Vittu, kun pelin pitää antaa mulle pommi saatana oikeesti, tälle muistisairaalle helvetti.
mikä vituun pentu. Oikeesti vittu oli kyllä pasku, mun ohi se pommi. Ei saa antaa mulle pommia. Tuossa oli tutoriali, miten pläniä pommi. Noin vitun nopeeta se on. Ei vittu oikeastaan kuulostaa joltain tutoriaalin äänellä. Uulit vittu! Oikeesti, kuulostaa. Ihan kuin joku tutoriaali olisi vittuun tullut muuhun. Moi. No vittu ei tää mitään kilpourheilua. Uulis vittu. Ei vitsi, miksi minä? Mä putoon vittu talosta. Suetkas pommia. Kiitos. Ei sitten. Ja helvetis mä sain ton hengiltä. Oi hän oli. No more games. Oh, this is game. Huono vitsi. Linnaherra, sä teet sen. Jos sä et tee, mä tuun sun kotioveneen tapaansa. Kiitos, ei sitten. Kannata pistää näin isoa raskasta lastia minun harteilleni, koska minä olen ainainen noobi. Mutta minä teen sen, minä teen mitä minä pystyn tekemään. Jotain juttua. Vuosotun, no niin. Mitä jos kautta semmonen kuno... Tap. Jos kun tarvis haulikkoa, niin sitä ei oo... Niin, mulla on. Onks tää joku? On! Ei pommi minulle. Mun pitää muistaa nyt, mulla on pommi kainalossa. Ja oikeesti. Mä seuraan sua. Jos mä en muista, niin muistuta. Muuten tulee tappouhkaaksi taas. Nyt mä muistin osata pommin. Jees. Jees. Jotain edistystä. Mä lähden kerran takaa, että voi tulla. Voi tulla. Voi tulla. Osas vähän liikehti. Oi. Ei perkele. Mä en oo hyvä oikeesti vittu hiirellä tähtää. Nyt se paskan tää se pommi taas. Mut siis haulikko on aika hyvä tässä kentässä oikeesti näin, koska tässä tulee aika paljon lähikontaktia. No joo. Ainakin mulla se on toiminut paremmin kuin rynkkä. Mulla toimii just tää vasta. Ui jumalauta, ne tuli tänne kaikki vittu. Missä ne? Täällä, siis täällä. Täällä. Oli selvää, hyvin selvää. Täällä. Kuole saatana. Et vittu, ne jalat alas, no niin. Ne tulee vittu. Tää on tosi paska tilanne, todella paska tilanne. Helikopteri. Mä oisin hyppäänyt kyytiin. Miks täällä on näin Ai niin, osta tarvikkeet. Oi, what's the door? I like the color of this door. It's no, you very don't. Gray. You hate it. I still watch the door. Oh fuck. Now we are fucked. Eikä niin. Väärä paikka. Linnaherra liiku. Kyllä. Minä olin väärässä paikassa, kun piti olla B:llä. Me häviämme sen takia, jos että minä en vittu löydä B:tä. Voi paska. No.
Ei! Saanko minä yllätettyä? Saanko minä yllätettyä ketään? Ei! Oh my god! Mä puran! Ui jes! Mä pelastin sut! Saatana! Mä pelastin sut! Yeah! Oh yeah! Oikees! Mä pittu pelastin sut! Onneks olkoon! Yes! Tein jotain hyödyllistä vihdoinkin elämässäni. Onnistuin pelastamaan jonkun hengen. Juuri sä tärkeällä hetkellä vielä. Helvetti. Se oli kyllä niin sankarillista. Se oli ihan sun onni, että mä osuin siihen. Kato. Tehtiin yhteistyö, saatiin linnanherra plus. Come on! Mitä? Vahva! No siinä näkää, kun kiintyy toisi. niin. Nyt mä otan se haulikko. Mutta tuplan pereetä. Vedän Die Hard tyyliin. Mä tykkään laittaa tonne B:lle, niin mä jään tähän. Okei. Okay. Mäkin menen tänne välikköön. Tänne ottamaan. Tänne, jää. Yeah. Ui vittu, tosta voi tippua. Sitten ne ei tuukkaan peilille. Niin. No kyllä musta tuntuu, että ne tulee. Tai sitten ei tuu. Vittu! Tulee. En ollut hereillä. Ei kannattais kattoo pihalle tossa samaan aikaan, kun... Taisin saada... Mitä, tapettiinko me? Minä tapaan. Ja tuossa lukee linnanherra plus reiska. Niin, sinäkin osuit siihen. Joo. Ei helvetti! Oi vittu! Vittu, se tuli tohon ihan eteen yhtäkkiä. Mä otan... Jos mä joudun tommoseen lähikontaktiin taas joutuu halailemaan, niin pakko ottaa haulikko mukaan. En oo hirveesti granaatteja nyt käytellä kyllä. No ei niistä kyllä paljon mitään hyötyä. Mitä vittu? Mitä? Niin se oli se, joka ei kestänyt minua. Ei, vaan se oli joku muu. Oli vai? Aha. Joku muukaan ei kestänyt minua. Pystytkö sä muuten ampuut toisen? Näköjään. Mä en tahno kuulla tänä yönä. Ty. Oh yeah, ego. What? Ei. Unohinkin, että mä olin... Niin, mä olen niin kiintoinen näitä terroristin rooliin, että... Tulee tollaisia lapsuksia välillä. Lapsi. Tupla... Niin. Tuoma. Oh. Tuolla on sit. Hei, miks mä rynkyn? Miks mä saan rynkyn? Saatana granaatit. Oh yeah, voitettiin, hyvä. Oltiin hyviä vihdoinkin. Just menisin sanoa, että fuck! Pitäis vähän... Mä tuun kyllä sun perästä. Paremmin pysyä just tuolla kahdestaan. Jos yksin menee, niin kuolet on varma. Ei niin, eikö tässä oo sillä, että sä et voi purkaa pommia, ellei sulla oo sitä samaria juttua. Pommin purkupakkausta. Sä et pysty ilman sitä purkaa pommia. Eikö se niin oo? Koska tossa... Älä kysy vaikea. Ei vittu. Joo ei. Tämä kuva. Vittu, sainpä ensi yhden. Oi levetti. Ei. Se on B:llä. Mä tiedän, se on B:llä, kun aina haluu aina B:llä. Joo, se on siinä. Joo. Tuolla ukko siellä. Kuolet. Kuolet vittu nyt.
vittu. On spider pig. Yeah! Pommi, pommi! Nyt puraat sen killisti. Pommi, jumalauta. Noin, ala purtamaan. Missä se on se? Paina E-tä! Vittu, oh yeah, oh yeah! Tosissa alas, sulla oli hitit, joo hyvä. No. Yes, yes, yes! Se on E-nappi, millä se respektiä vituusti. Hei, muut, hyvää aikaa muuten nostin sen kitin. Siitä puheen ollen muuten... Mä en voi ostaa sitä kittiä enää. Eiku mulla on se. Mä tyhmä. Olen. Vittu, mopin pelaa paremmin kuin vittu toi tuolla vähän kiroilee mulle. Pommin purkuu ja... Viivit. Noin. Pommin purku liivit. Rintalihakset. Pommin purku liivit. Minä en nähnyt täällä jonkun juuri punaisen merkin liikkuvan. Et. Näin kyllä, mutta en näköjään nähnyt sitten. Näin näkyjä siis. Jostain syystä. Täällä on. Mikä? C4 räjähde. Mitä se tarkoittaa? Onko se vaan C4 vai? Se on pommi. Ai nyt tulla hakemaan se. Eiku hetkinen mikä? Ihan se. Kai se on, se putosi joltain, kato. Ei se voi mikään muu olla kuin se pommi. No sen pitää tulla itse hakemaan se pommi. Niin, ai vittu! Saiks mä sen tapettua? Voi nyt se tapettua, mutta ammuta se pommi ja räätää tuolla. Nyt mä rupesin tuolla haulikolla saamaan välit vähän enemmän. Nyt se näköjään toimii, tai nyt se on ajankohtaista käyttöä. Joo, se kannattaa russia. Mussia? Kun russia. Voi sillä sitä toistakin tehdä, jos se jotenkin onnistuu. Russi. Venäjä, Venäjä. Mitä sä mua seuraat, satana? En minä tiedä. Sä oot mun suojakilpänä siinä eessä. Niin sinä. Hyvä, hyvä. Tolkan, niin mä sanoin, niin kannattaa russia tuolla. Koska... No ei enää kannata. Siis... Yeah. Mehän tullaan paremmaksi koko ajan. Me ollaan paine alasina, tai ainakin minä olen, niin... Ei, kun me osataan paremmin. Nyt pelata. Niin. Pommin purkupakkaus. En tarvi. Niin. Kuitenkin tarvit. Kuitenkin tuut siihen tilanteeseen tässä erässä. Älä tarvitse. Nyt minua arvostele. I know what I'm doing. Niin. I know what I'm doing. Just leave me alone. I have this. Mitä se siinä on? Si. Miks mä en osu? Ne huon mitään, vaikka me ollaan jo takana koko ajan. Nythän tää rupes sujuuma. Yeah. Mitei? Oli tuo aika hieno kyllä. Joo, oli hieno. Mutta se vaan kämppää siinä, tai yhtään mitään. Ei tajunnut edes vaikka heti polttopullon perseellä. Hyvä. Se meni hienosti. Voitto. Yeah. Linnanherra sai winterikeissi. Jee. Yeah. YA Sports. Sinnekin. Oho.